Jouluradio merkitsee mulle aika paljonkin. Se on ollut yksi muihin ihaniin asiaan liittynyt löytö, joka johdatti minut takaisin kirkkoon. 8 vuotta sitten työtoveri Kaskilahden Risto Helsingin kaupunginteatterissa töihin tultuaan sanoi, että hän aivan ihana musiikki soi radiossa, että Toivon tuottajien kanava, ja neuvoi, että mikä se on ja voi miten rauhallinen mieli tulee tästä musiikista. Minä olin silloin en kuulunut kirkkoon, minut oli kastettu ja olin 13-vuotiaana maailmaa pettyneenä eronnut kirkosta, ja niin minä teatterilta lähtiessä etsin sen radiokanavan, ja aivan täydellinen kokemus. Minä olen siitä lähtien kuulunut Jouluradion aivan faneihin. Kuuntelen sitä ensimmäisestä päivästä, kun se aukeaa sinne viimeiseen päivään, ja olen muuten sitä mieltä, että se voisi soida vähän pitempäänkin. Että Jouluradiolla on ollut tämmöinen suuri merkitys, on ollut yksi askel ja johdattaja. 6 vuotta sitten niin kävin rippikoulun ja olen nyt kirkon jäsen ja aktiivinen kirkossa kävijä. Mutta Jouluradio on jotakin erityistä myös niille ihmisille, uskon, jotka eivät koe olevansa mitenkään erityisen uskonnollisia. Et se musiikki tuo sen pyhyyden ja rauhan ja ilon. Ja vaikka se on akustista sisällöltään ja siinä on sanomaa, se tuo myös mahdollisuuden hiljentymiseen.